Kyllä tässä alkaa olla vähän semmoinen Jeesus-meininki kohta, että mitä enemmän sä yrität niinku saada rauhaa ja ihmisen terveyttä, niin sitä enemmän tulee paskaa päälle. Niinku, että. A few moments later. Ja siinähän piti nimenomaan ruoskiin, niin kuin mä aikaisemmin sanoin, Olli, ja pörkköön aloitetaan tohon saatanan jalkapuuhun tai jonkin ja vedetään remmillä, että niin se Jeesuskin veteli kunnolla. Saatana, että lähdetään hännystelemään, niin pitää vähän pitää kurinpalautusta pitää. Tuossa on hyvä tommonen palmu, niin tohon noin, ei muuta kuin tolppaa kiinni ja raipalla niin perkeleesti, samalla tavalla kuin Jeesuskin veteli. Pahuus hakataan ihmisistä ulos. Sanoin, että eräs taksiautoilija niin tuolla useilla kanavilla levittää semmoista paskaa energiaa ja todella törkeetä, että hänestäkin tullaan vielä hakkaamaan pahuus ulos, että totuus hakkaa hänestä paskat pihalle niin sanotusti, että